¿Sabes dónde hay un teatro por aquí? Sorry, don't speak Spanish. A moment. A moment. ¿Sabes dónde hay un teatro por aquí? Hey, tiedät missä on teatteri täällä? Se on ihan lähellä. Voin näyttää reitin. Se on ihan lähellä. Näytän reitin. Teatteri on ihan lähellä, näytän reitin. El teatro está cerca de la velocidad de pantalla. Okay. Muchas gracias. You're welcome, you're welcome. A moment. Muchísimas gracias. Kiitos paljon. Sanotko skriptiin? Mitä? Joo, tässä on tuota, tilannehan on se, että tämä oli nyt näyttelyä tai teatteria. Se mitä tehtiin. Se mitä äsken tehtiin, koska tuota, se, että sä puhuit espanjaa, tietysti totta siinä mielessä, että sä puhut espanjaa sujuvasti, mutta mä en puhu, joten tämä oli hyvä. Mutta tuota, mä olisi voitu puhua suomea jo heti siitä lähtökohtaisesti, koska sä puhut hyvin myös suomea. Eli tällä tavalla mielenkiintoinen tilanne. Mm-hmm. Mutta se, mikä tuota oli oikeastaan tässä seuraavana ajatuksena, että koska sä oot Suomessa toiminut teatterialalla myös, niin vaikka mä oon ollut taideteollisessa korkeakoulussakin professorina pari vuotta, niin silti se oli medialaboratorio, eli mulle se niin kuin näyttämötaide, teatteri ei ole sillä tavalla ammattialoa tietystikään. Niin mua kiinnostaisi kuulla, että mitä sä voisit kertoa mulle näyttelemisestä ja teatterista? Tulee ikänä mieleen se, että teatteri ylipäätään on hieno laji, missä mielestäni kaikki voimme oppia olemaan auki. Ja se, että sitten osataan toimia paremmin tai avoimesti muiden kanssa ja niin edespäin. Onko se niin, että se rooli, missä ollaan teatterissa, se vapauttaa ihmistä ajattelemaan ja toimimaan eri tavalla kuin mitä niin kuin lähtökohtaisesti toimisi aina noin muuten? Eli näkee ja kokee, voi valita erilaisia tapoja toimia ja olla vuorovaikutuksessa. Viittaatko tällaiseen? Ei tullut mieleen se rooli, vaan se, että se piiri, joo, kun pitää harjoitella ja niin edespäin. Ja on niin iso ryhmä. Toisten ihmisten kanssa. Kyllä, juuri niin. Just että on ne näyttelijät, mutta näyttelijöiden lisäksi ohjaaja ja kaikki, joita ei näy, aivan, kun esitys lähtee käyntiin. Takana on paljon ihmisiä, mitä oikeasti yleisö ei mistä yleisö ei tiedä mitään. Aivan. Eli ja kaikki niiden ihmisten kanssa siis syntyy mikä tämä sana on? Mä tunnen tuo ilmiön hyvin, koska ihmisten nimet multa katoaa tämän sairauteni takia hyvin helposti, mutta tuota, etsitäänkö sitä joidenkin hopsista? Onkohan tämä kauan ollut vinossa? Joo, mielestäni jonkun aikaa. Otetaanko uudestaan? Joo, kyllä. Mikä tuo sana on? Pieni hetki. Syntyy suhde, yes.